No moikka, tänään käytiin tuolla Hirsilässä Orivedellä. Bongattiin sieltä eka tämmönen vanhan soraraiteen pohja. Näitä soraraiteita käytettiin siis aikoinaan, kun rataosaa rakennettiin, niin siihen, että radan rakentamiseen saatiin hiekkaa tai soraa noilta sorakuopilta. Eli radan varresta rakennettiin pieni raide sitten sorakuopalle ja sieltä haettiin radan rakentamiseen tarvittavaa soraa. Tämä kyseinen soraraide oli tuossa Hirsilässä ja sen pohja olikin maastossa ihan hyvin näkyvissä. Ja tässä näkyy myös toinen ratapohja, mikä on entinen ratalinja ja nykyinen rata on vedetty sitten tuolta vasemmalta puolelta. Tässä me valmistaudutaan kuvaamaan illan kohdetta, eli kalustonsiirtojunaa Haapamäeltä Tampereelle, jossa veturina on DR13 dieselveturi ja sitten heti perässä TK3 höyryveturi sekä aikamoinen letka noita matkustajavaunuja.